No niin, joskohan tämä olisi kolmas ja viimeinen osa sarjassamme Upelo Hitsaa. Mikä presidentti Lincolnin insomnia? Puikkoja! 2,5 millistä AC kautta DC miinus 6013 ja ampeerit on 70 ja 90 välillä. Joo, näette nyt kuulemma pitäisi olla niitä rutiilipuikkoja. Mä menin tuonne rautakauppahan ja kyselin sieltä sitten niitä puikkoja, niitä, mitä kehuttiin 4616 ja 7014, mutta sitten saa mut ylipuhuttua ostahan näitä jenkkilää erikoisia. 26,60 € tämmönen paketti. Nyt testataan, tekeekö sillä mitään vai oliko tämäkin turha ostos. Ja sitten tämmösen majoituskäpälä ostin. Mä en tiedä, siinä oli tommonen kuparirikkasysteemi, että kuuluisiko se laittaa nui vai kummalle puolelle johtua. No, kyllä se sähkö sieltä tiensä löytää oikeaan paikkaan. Tässä mulla on pari puikkua otin jo tuolta laatikosta ja ajattelin, että vois koittaa tuolta romurautalaatikon kätköistä löytyy tämmöinen vesijohtoliiti ja tai tämmöinen mikä koplinki onkaan. Koittaa noita, että miten ne asettuisi sinne. Taas tästä. Tämä hifisti systeemi. Kääntyyköhän se sopivasti? Kun mä tämän laitan tänne, niin näin. Mä voisin melkein vielä lähemmäksi laittaa. Saa jää kunnon kennovahingon puhelimen systeemi. Näikkä. Elikäs, puikompi on täällä. Ja töpseli on kiinni ja 70-90 ja laittaa sinne 85. Katsotaan, että vähän tarkka tää puikompi ketä. Ei laita liian pitkälle tai liian lyhyesti sitä puikkua tuonne. No niin, rutiilipuikka testissä. Lähtee nyt. Mikä siellä pärisee, kun prikka tuolla muuntajalla lähtee lentoon. Kauheat magneettikentät. No sehän lähti lentoon. Tässä olla, saa kiinni piettyä tommosia pikkupalikoita. No se on ihan erilainen kyllä hitsata, syttyy 100 kertaa paremmin ja 100 kertaa paremmin se syttyy ja näin pois päin. Hitsataanpa siihen vaikka tämä pikkutorso tuohon jatkoksi. Katsotaan onnistuisiko.
Nekin voisi laittaa vähän vähemmän. Laitetaan, tästä ei 70 amperia saa, 75 ja 66. Laitetaan 75 ja koitetaanpas. Mä en oikein hyvässä kulumassa voi hitsata, mutta jos mä tätä puhelinta vähän liikutan. Tämä silleen, että jos se vielä sattuisi osoittaa sinne, mihin hitsataan. Nuija. Mitä sitten? Pitäisikö melkein kameraa paremmin? Paremmin kääntää tämä näin ympäri ja se saa ton niinku venäläiseen sorvi revolveri pakka. Saa käännettyä neljä eri asentoa. Joskohan se hiittää? Lätkäsee tämän tästä vaikka tuohon väliin, tekee tämmöisen komian taideteoksen tapaa se systeemi. Kyllä rupeaa kuule Esapilla olemaan joy of weldingiä. Oliko se Kempin tuota niin slogani? Kyllä oikea puikko palaa kyllä ihan eri mukavasti. Se on koko ikänsä tullut kikkailtua niillä puikoilla, mitä on nurkista sattunut löytyhyy. Kannatti kyllä vähän perehtyä noihin merkintöihin, että mikä on mitäkin ja mikä numero tarkoittaa mitäkin sydämiä. Se ei ollut kovin kestävä hitsaus. Voihan. Voisi koittaa ottaa tämän vähän näin ja näin. Vetääpä vaan vaikka tää loppupuikko tuohon pitkäksi saumaksi. No. Lähti vähän tuota kuorta tuosta puikosta. Vähän saa, ei kyllä se 85 amperia on parempi. Vähän tuntuu, että se kylmänä tulee tuo hitsi. Niin, safety number one priority. Ja toivottavasti se sattu kuvaahan tuo hitsaus on vähän vaikea tuo mustan lasin läpi tähätä. No. Tuosta tuli hitsattomana. Tuo vielä vähän jähtyä. On tämä fältinterä, niin tuo vähän saa varmaan laittaa amperit täyttä ja siltikään ei riittäisi. Kohan tuo lähtisi.
oi, tulee nätisti. Vihtinyt ihan hirviesti näitä hitsata, mä en tiedä, jos tämä joskus vaikka leikkaa tuosta irti, niin vähän turhaa hyvää putkenpätkä. Tuossa. Joo, tuossa sen kyllä hyvin näkee. Rupes hitsaahan, niin se on selvästi ollut vähän kylmä ja sitten kun se on lämmennyt, niin se on rupennut paljon paremmalta näyttää. Saisinkohan mä, pystyykö puikolla? Ei toimi puikkokosketus, näyttäkö näin? Ei tee mitään. Oit laittanut aivan. Tästä siitä vähän pyyhkästä kuonia pois. Vaikka tämän pienemmän harjaa saa tuota. No niin, enää vaikuttaa siltä, että enää tämä ei tarvitsisi muuta kuin lisää hitsaamista, mastero- ja hitsaustekniikka. Mä en ole puikolla niinku mitään muuta hitsannut kuin pihalla jotakin suurin piirtein, että 5 senttiä puikosta riittää mittaisia matkoja, niin siinä ei ole hirveästi päässyt sitä oppiin. Ei tuo kyllä, vähän näyttää siltä, että jos se pikkusen kopsauttaisi, niin lentohon lähtee. Joo. Katostahan. Se ei ollut tuohon fältinterähän tarttunut. Liian pienillä amppereilla. Tuohan se nyt selvä, kun tuommoista mitä 2 mm seinämän vahvusta putkia yrittää hitsata. Mitähän tuo voisi olla? 10 ja 15 väliltä. Niin. No nyt pääsee tutkimaan oikein huolella. Joo, se ei niinku tuohon fältin terähän ottanut kiinni jo alkuunkaan. Menikös? Joo, tuossa nämä. Tuo itse sauma meni murtu tuosta kohdasta, mutta ei se kyllä kovin pitkään ollutkaan. Mä en tiedä, nämähän voi olla nämä putkiliitoksekin suurin piirtein jostain valuraavassa tehty. Mä en yhtään tiedä, minkälaisesta metallista nämä on. Ainakin ne murtuu tosi helposti. Sehän mihinköhän se nyt lensi se pätkä tuolla? Tämäkin sen takia oli romulaatikossa, kun tuossa pitäisi olla jenka tuossa. Mikä menee apoot tuohon asti. Naveta saa juomakupit tuolla, ne aina hajuaa samalla lailla. Mä voisin vielä tuon toisen puikon laittaa ja vetää tähän vähän isommalla ampeerilla. Laittaa vaikka tuo, no se 85 voisi olla aika hyvä kerta se tuossa. Ehkä vähän nopeampaa kulukia meneehän sitten. Tapas tämä tuosta noin. Tehdään tää huolella. Tuosta noin. Lipsautetaan tämän tänne näin. Mä ajattelin, kun mulla on tuolla varastossa semmoinen tasasuunta ja kemppi, niin jos sitä rupeaisi seuraavaksi tutkii, että mikä siinä on vialla. Siinä muistaakseni on nämä kaapelit pöllitty parempaa talteen. Mä, että jos, oliko se OKC,
mikä tuo liitin tyyppi nyt on, millä tuo hitsikaapelit tulee hitsiin kiinni, niin laittaa semmoiseen naaraspuoliset niihin johontynkihin, niin voi sitten käyttää vaikka tämä pikkukempi tai vikaroniikin tai tämmöiseen. Tämmöisen tuota niin puikkoja. 85 ampeeria. Pikkusen ehkä voisi tätä puhelinta kääntää noin. Koitetaan sitä. Raapaisutekniikkaa pitää opetella ainakin. No. Tää tähän kurvia, että pysyy lapun päällä. Valokaari koittaa pitää lyhyenä. Etäpäs vähän. Laitetaan 95 amperia vetää tähän terälappuun. Sitten. Vähän paksumpaa rautaa. Sillä kyllä jo hits. Ei siinä mitään vikaa. Niin, koetetaanpa se lähtisikö tämä. Oi, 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 kahtokka. Siitä näkee. Entäs tämä? Ei mä halua pitää sut tallessa huono. Voisit susta mainostella kavereita. Kahtokaa, kun lähtee kunnon puikalla nättiä. Kuonakin on yhtä nättiä kuin saumani. Oo, kuona särkyi. Mutta siis riittää, kun pikkusen hipaasee, niin kuona lähtee. Silloin, kun koululla hitsattiin, meidät laitettiin opettelemaan puikkohitsausta. Mä en tiedä, löikö se meille joku vaikeimmat puikot, mitä on säilytetty jossain sairannin alla viimeiset 30 vuotta vääränlaiselle hitsille ja väärillä asetuksilla ja napasuudella. Ja että on niin, hitsakkaapas pojat, hänelle näitä rautoja. Vaikka vittu. Kun robotti menee, niin hän saattaa olla keskellä hitsisaumaa kuonataskuja. Sitä ei sitten pistepuikolla kaivella tunnin sieltä aukia. Se muuten edes hirviästi tuota ei roiskunut tuo. Mikäs tämä nyt onkaan? Oli tullut hitsausroiskeita. Täällähän mulla on hyvä puikko, millä näyttää. Laitetaan vielä lamppu päälle. Tää näkee. Elikäs, tämän mä hitsasin 75 amperia ja sen näkee, että se oli kylmä. Tässä oli 85. Tuossa mun piti kääntää, kun rauta loppu. Suunta, mutta kyllä tämä nyt. Kyllä mä sanoisin, että tämä on ihan käyttökelepoista. Kyllä sillä paskaritiilän korjaisi.
Ja tässä oli, laitoinko mä 95 vai mitään, niin tuu vähän paksumpaa rautaa. Elikkäs, nyt kerrataan. Siinä ekaan video hitsailut. Näistä saumoista ei kannata välittää, ne on ihan eri. Tämä pikku repeile pipetipapaatio, siis sitä mitä tuli niinku NS normaali 7018 puikoilla. Sitten niillä 5-5-osilla tuli tämmöstä. Onnistu. Tuo siis oli vähän pienemmillä amperilla, sitten kun löi reilusti, olikohan 100, pitää luntata, 125 amperia, niin sitten he rupeaa se onnistumaan, mutta sen näkee tätä saumon vieläkin, kun se meinas, niin kuin tuossa se palo pikkusen matkaa hyvin, sitten he sammui ja piti ruveta täpsyttämään, että se syttyi uudestaan ja taas on menty vähän matkaa hyvin ja sitten on sammunut ja vähän kerennyt jähtyä ja näin. Tämä komia sauma oli inverterillä. Se melkein näyttää huonommalta, mitä... Ai, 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 ai. No, tämä olisi mun mielestä homma purkissa sillä. Ja tämä kuona tosiaankin. Tää lähti siis näinkin. Onkohan tää lämmin? Ei tää oo yhtään. Sitä tuli tämmönen. Vähän ku hitsaa enemmän vaan, niin sitä oppis paremmin tuota liikuttahan. Tuossahan sen näkeekin ja tässä saumassa miten on. Mähän hitsasin niinku, että tuosta tuonne. Vai itseasiassa myös toisipäin. Kuitenkin semmoista Z-kirjaimen muotosta. Jos oikein. Eli tuon tyylistä. Voihan sitä, jos se on ihan lähekkäin niin, ja sopivilla asetuksilla, mutta kun vetää se suoraan vaan, niin hyvää tulee. Mutta itse on tykännyt aina. Aina vähän tehdä tuommoista liikettä. Mutta joo, ei kai siinä sen kummempia. Tämä on nyt kuule Kemppi Aprove.